Kraton, Crown. No niin, nyt otan hörppy viiniä tästä. Helppo voitto. Ei voi kusta, ei paineita. Vittu! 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 Ei! Vittu! Menkää! Ei, mi... Ei, vittu, kevät. Ah, sä oot siinä. Täällä ei juu ilmasotaa vitu. Minun auto vai? Eikö tää... Käy pitäis nostaa tästä. Tää viitti. Niillä! Nyt sä tippuu tämmönen mun päälle vittu. Tää vittu. Niin leijokin, vaikka kriksin nähdä. Mä olin Finssillä, jota on vähän vetänyt, niin se varmaan bonus ilmaa tai... Mikä tarvittaa, kuule, saaksä katsoa? No ei, kyllä. Saaksä ette, bro, kyllä. Älä saa päästä. Sä tarvii, ei taas kiinni, että sä ette. Ei, sä saat lisää kiinni. Tää on hotampi, pakko saa. Nykäsinkö mä Finssillä, se ei muuta tippi, se kaattuu, kuule. Ei, kyllä, näkö tää. Tää on hyvä, nyt mennään. Ei saa alkaan. Eihän sä mietin, kun sä metkätä sitä... Tunnelista läpi, niin ei se tuu sun mukana tuo kärry. Ah, niin vittu ei. Laita parvi pinssistä kiinni. Oho. Helvet. No nyt se on saatu sitä. Mitä vittu? Hetkone. Mitä? Joo, tää vaan. Se launchas mut tänne vittu mettä ihan täysin. Otteko kaks ottaa damaa käytöstä? Soitan tähän vittu muurin. Kuka ei tuu läpi? Kuka ei tuu läpi tästä? Tuo hudari. Pulumuuri tässä. Hudari. No niin, ne kaks. Sitten niin. Hit. Purkele. Jes, hyvä. Oh, sinne meni. Tuo vielä. Se vielä. Yes. Nice. Jee, no ei se pitää. Kro. Oi vittu, ihan jets. Ei varmaan vitut. Oli varmaan. Kauvo heitu jää vaan, että pääsee tänne. Kolme pulkkaa mennä sinne lähelle. Saka mä ajattelin, että pukkakemees tohon. Se vois olla siinäkin ihan ok. Value, se on ehkä enemmän value kuin mun. Mihin vittu sä rakensit? Tuolla on pukkaan eri vittu tuolla oikeeseen. Ei vittu. On 4-vuotias. Oppimaan innokas. Sain nimeksi. Paskimman hiihu. Siellähän se oli jollain kanda. Kyllä se. Ei vittu. Voiko sitä heittää tai puottaa? Vittu ei! Puotitko sä just sen sinne? Ei vittu. Mä kuolin. Ei vittu. Voitko se heittää ne? No, se on niin. Mä en sen keskellä, sitten mä vieri sinne alas. Kyllä se tappaa ne ensin sitten kumminkin. Vois melkein. Confuse. Mind melt. Mä en tiedä. Siis speedia. Tuo arvo on tätä. Confuse. Tuisko parantua hiilillä käypä läpällä? Flee. Oisko mullekin flee? Oh no. Oi vittu. Oho, ysi heti. Ysi. Mitä vittu ysi? Hetkon. Ei paineta. 3-9. 3-9 heti. 1. Kehittääs tosta. Ei mitään. Joo. Mä varmaan lähdenkin tästä nyt. Mä luulen, että tänne näyttää nyt sun kakkosnäyttö. Tai että mun näkyy niinku sun Discordi. Joo, mulla ei oo kakkos näyttää, se varmaan tota sarjan screen. Mitä vittua tässä tapahtuu? Mistä opsi alas? Nyt on kyllä vittu mielenkiintoista. Helvetti. Joko sä hommat mun menopelin tai mä jään tähän polttamaan piippuun ja tutkimaan kiviä. Niin... se tota noin niin... Se vakavoituu ihan hitusen ja... Ja tota noin niin. Se ottaa tommosen vähän mytreemän ilmää ja sanoo, että nyt on kyllä ongelmallinen tilanne. Sen jälkeen se kattoo sua. Silleen,
Et niin, että onko sulla joku tämä viskitaiga, että sä ajat taikoon meillä viski tähän. Voi vittu. Tota niin, mä käytän mun kääntelypiin ja teen nuation siihen meidän eteen. Joo, se ensin reaktio tämä. Ja se vähän säikähtää sitä. Sen jälkeen se vasta. Interaktiivista. Vasta. Vastaattaa totta. Ai se tekee noin. Paljastajalla. Sik, tyhmä. Mä vilautan vähän sitä pussukkaa tuolla. Mikäs se, sä olit flintti vai? Vilautatko sun pussu vai? Ja tutkit sun kiinni. Vilauttaa pussuja tajuttomalle kääpiölle. Pöllisiä kolikat. Ai mitä? Heitä, näyttäkää muuten mulle pari. Mulle yhtä. On sulle yksi, mutta tulee. Joo, kausini heittää. Häh? Eihän oo. Oon. Eikö, että mä oon neli, oon. Kenne keivi. Puhuttu yllä, että minä olin kännissä. Joo. Mä oon oikeesti kännissä. Ei mitään hajo. Pitää kyllä kuulla. Jolla ei edes lue mittaansa nimeä olla. Silloin mä tulen tuon alasta apinat sot. No vittu. Eitin kaikki fyffet, että saitte airrat sinne niin, ja sitten mä polin siellä paskamudassa. No, tätä on kyllä strönkki vai? Mitä vittu? Hävis vaan yhtäkkiä tuon heliparin tästä. 20 tonnia ei kyllä enää tule saamaan tämä. Se lähtee sen Mordorin, että oikein täällä on mitä vittu. Ei vittu puolet torneensa vaan lähtee vittu menee. Eikä vittu, se on tää Adoran skilli, mitä mä oon painellut. Joo. Se myyntatorni. Joo, se säkki paittaa Adoran. Mä. Vittu, meni 40 tonnin kohteli ja vittu miljoonan kohteli ja supermankin vittu ja kaikki. Mä ajattelin, että se on joku buffi, että se on tää attack speed. Aina vittu, juu, kyllä. Attack speed. Se on vittu max levelläkin ollut varmaan puoli vuotta ja se ei hyötynyt mitään. On vittu menoa nyt. Se on meno. Mä parin yhden päässä. Heitä rahaa vittu. Rolliraha. Natura. Luna. En mä jaksa. Antaa olla vittu. En mä jaksa. Mä pystyn täältä. Ei saatan. Ai vittu. Sinne meni. Ui vittu, että oli vielä oppi. Rip. Oi, suunnan vai. Ai saatana. Onko mä niinku tässä näin? Ei! Frozeni! Frozeni, mä velkään sulle kyllä jotain. Mitä, mä oon kaljaa ainakin velkään. Kalja, ison kaljaa. Helvetin iso kalja. Helvetin iso kalja. Missä te muuten ootte tuntenut toisenaista? Tai mitä kautta? Kodin elosesta. Me löydettiin jostakin puplaservulta toisemme. Meni helvetin servulta. Ja sieltä. Kyllä ne koskelee hymiä ja sitten koskitte hymiä. Ja siitä se lähti. Rakkaus alkoi sykki. Niin joo. Sitten lähti se puhelinnumero ja mä lähtin mulkun kuvaan. Niin, enempää ei tarvitse. Ei, sitten se lähti sen... Se lähti kuvan tuota naamastansa ja sitten mä lähetin kuvan vaan märistä verhoista. Sitten olikin koskea oven takana. Jep. Itse asiassa ihu Nikki oli joku keijomies, eikö ollutkin? Oli joo. Keijomies. Nordvest. Meidän laiva on taas kääntynyt, kun me olemme tänne viinaa, vittu. Vase. Oho, katoppari kyllä. Suoraan rakettu aina sen kivien kanssa. Vittu, yks kivi keskellään meidät. Ohjeistukosta. Jos mä teen näin. Näin, ja sitten ammu itteni ylös. Ammu. Mitä tapahtuu?
Ottakaa eteenpäin, eteenpäin, jättäkää. Tää on kyllähän pitänyt joulua ei. Ei niin, mä joudun. Ottakaa, ottakaa, mä otan vähän vauhtia. Tuolta alakautta vähän. Ei vittu, mikä jojo sulla. Jätkä, nyt vittu hiivitää saada. Mä panen shiftiä vahinko. Kuka vittu leijuu tollain, koski leijuu? Hää, mäkö? Jalat ilmassa ja äijä leijuu. Turvallinen laskeutuminen ja silleen. Kyllä. Very safe. Perfect land. Tää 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 lentokone. Mitä? Mitä? Ei vissiin nyt tolleen jostain muovituoleista. Hetka. Semmonen laskeutuminen. Nää kaksi tyyppiä lähtee vaan juoksemaan tänne. Mitä, mihin vittuun on menneet, satana? Mitä hittoa? Mutta lähti kaksi unittia vaan juoksemaan tänne pois kentältä suoraan. Hetko on ne. Kuka muu torniossa ei pelaa tää peliä, eikö Frost? Vittu, toi kato, kato. Toi kävi pyörii ympyrää ja toi Andler sieltä kiinni. Ei vittu. Tämmöstä en oo kyllä nähnyt tossa pelissä. Ei vittu, mä kyllä ei. Mä kyllä sanon, että huh huh. Mä tapoin yhden. Hei, mä voin hypätä alas, niin pakko voi revi vaan. En mä tee, en mä vielä. Oi vittu, ne kuuli. Kaikki. Mä nostan tapas. Nää pieksi nyrkylä se yhden, huomasittakaa. Jep, joo, etteikö sai. Loppupanaukset prowlerista niinku. No, vittu, kun vei meikän pyssyy, saatana, mä vein. Ei mitään noin lootteepukset, ei tuolla, ei pitää ylös, kato, no. Pitää näistä taivaalle saa. No voi ei vittu. Nyt. Tämä on maks. Niin, tossa on tota, mistä tää kaivaa. Kaivaa. En oo vielä, en oo siitä vielä kerran kaivaa. Me ollaan tää munaa käy, ei kun siinä. Munaa käy. Ai nyt käy sen mitä aika. No niin. No niin. Joo. No niin, kuoleeko tänne hyppää tänne? Come on darlings. Siellä on kumit on käy. Ei häpi homo pornoo. Näkymätö. Katsotaan kun mä tänne piiloon, mutta menkö mä ihan piiloon, jos mä oon täällä. Pähän näkyy sun pää näkyy. Mitä mutaa käy vielä. Ai vittu tällä. Pitääkö ne jättää tuohon maahan? Eli ensin leikataan tämä. Kyllä. Sitten siihen automaatti päälle se tulee. Ei me tarvita pihviä. Miksi ei tarvita pihviä? Ei vittu. Ei. Vittu. Ei ole tehnyt sen. Tomaatti ekaan. Hetkonen. Nyt jätkät, perkele! Loppu se sun hiotto! Kuupi on niin hyvän näköinen, että ei pystynyt vastusta. Hetkone! Nalle lähti striimiin! Hetkone! Kuupeita putta! Ei ihmekä, että siellä niitten laivalla vittu mikään toimissa aina, kun mut... Homma on tämmöstä. Varmaan mennään tuonne Stepun kaveriksi. Mennään Stepun kaveriksi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vähän pääsen tänne ja avataan tuo ovikin tuosta. Tää skippasit kaksi ruutu. Häh?
Pet, sä voit tosta seinän läpi saada. Ei vittu. Tää on hyvä, kun tää on tuomari pelissä, niin mä en muuta ikinä vittu tuota muuta. Yksikin valo kävelee vaan suorita sieltä sen läpi. Tänne näin. Mä en saa sun läpi. Heitäpä tänne tanssiksi aika sulle. Älä myy sitä. Joo. Mä sulle. Oliko se Dassle? Ostanko mä sulle? Mä rastan Dasslein kyllä, mutta mitenkään. Mitä täällä? Uppariks sä mulle jotain tyyppiä? Joo, Slander. Menikö se ihme voidia ja mulla johonkin? Voidia. Minkä mä heitin sen? Myyks sä sen? Jumalauta, mä otan on. Vittu. Miten sä kauaa kestänyt? Rip. Vittu mä kuulin vielä, että älä myy sitä, mutta mä jotenkin ajattelin, mikä on paska, kun se saa kentällä käyrän. Niin. Ei spannua, vittu. Tohon. Ei oo, kato ohta kantava. Yes! Yes! Oh. Overtime. Myy vittu, mä nostin käet ilman. Et äkkiä, Frozen tee se. Vittu! No. Ei! Ei vittu, me ollaan voidettu tuo. Ei vittu. Overtime taas. Ei helvetti. Ei mitään vittu. Puolen tunnin overtime tästä nyt. Vittu mä häpeän. Kyllä nyt tuli. Kyllä saa häpeä. En mä kerkeä tuon. Me voitettiin. Ha nyt vaan. Ei vittu. Overtime taas. Mitä vittu? Missä täällä on rinkulla? Mä oon tänne ylös kämppä. Kelta vaikka sataa. Menkää vittu. Missä mun rinkulat on täältä? Kato. No niin. Ei kato hyvä, tiimikovetta kantaa. Yes. Ei tullu overtime enää. Ei vittu.